Ei siis paljon roiskii sitä. Ei. Mulla onneksi menee, kaikki menee pesuun nyt tämän jälkeen, mitä mulla on päällä. Nämä pieniä nää hanskat. Just vaan. Ai, on tätä odotettu. Maha kurnii. Niin on. Vittu, mä olisin paras takki päällä. Mä pistin huonomman tätä. Tää on Pasin herkku. Tää on ollut pitkään jo menossa pesuun. Virallinen avaamaton. Sama juttu. Molemmat on turvoksissa. Niin. Oh. Siinä lukee Pasi vielä lukee tossa. Niin. Laitetaan tonne. Pasi lukee. Laitetaan rynnäri. Tätä mä menen vähän kauan. Mä otan tän pussin sisässä sen. Sulla ei ole mitään tietenkään takaa. En mä tarvii. No niin, anna mennä sen. Runnataan vaan. Pasi aloittaa tänne. Tänne. Ei helvetti, nuo aranaa. Nam! Ai ai! Aah, jumalauta, mitkä mä... Mä oon naama täynnä sitä saameri. Tämähän on hyvä hajusta. Ai ai, Pasi. En mä tiedä, että se tulee naamaa suoraan. Totta kai se on painetta. Mä otan tänne purkiin. Mistä mä... Ai ai. Ei helvetti. Hyvä hajuhan tää on. Joo, tämähän on niinku... Tää on niinku pihviä söis jossain tuohon. Ei tää on niinku, vähän niinku lohta. Ei tää on niin kauhean hajusta. Ajattele kun noin Madventuressa se on, ne on oksennellu jo. Joo. Eihän me mehän... Tää on vähän semmonen epämiellyttävä siis kyllä. Siis tää on paskahaju. Kiipee kuva ja takaisin perkele. Ei muuta kuin haistaa mun naamaa tässä vaiheessa. Mua on naama täynnä tuota kastiketta. Oi, oi, oi. Sulla ei muuten, saat tahalla sitä vähän heilutella. Ei, no kun ei sitä, ei sieltä, mä ajattelin, että pidin ton pussissa se. Mä sanoin sulle, että... Niin joo. Ja mä annoin ohjeet, mutta sä oot vähän kuin Patrick, sä et noudata niin. Noin. Sä oot vähän, mulla on niin ruosteinen, että ei oikein leikkaa. Aika kiva haju. Syöminen on vielä oma juttuunsa, Pasi. On ihan miellyttävä tuoksu. Tää on kyllä ihana tää naamassa, tää saamerin kastike. Sanotaan, että tämän jälkeen ei tunnu mikään enää miltään, kun on naama täynnä tätä kastia. Mä katson ton toisen kameran, että se kuvain. Joo. Opasi! Tulee hyvin tänne päin. Mä pystyn keskittymään, mä oon niin täynnä kastiketta naama. Itse kun mulla on takki päällä, niin vähän täytyy vaan. Opasi! Tää. Hyvä. Tekee vittumaisen sellaisen jälkipäällä. Se kamera ei mene liian kauas. Älä mene karkuun. Meni, tää oli ensimmäinen kierros. Hyi helvetti! Koko kala vetäs, hyi saa. Siis se, oliko siis, hyvä? Maistas kipe. Siis toi, tossa on just semmonen niinku paskaa söis. Se on epämiellyttävä se jälkimaku, kun potkasi. Joo. Se ekana meni ihan hyvin, mut sit se... Onks se tolle puolelle? Ei tässä vielä. Nyt on lämmitelty. Muuta kuin uusi kierros. Se on kuin mätä ruumis tää satana haju. Olisiko tanssi siihen vielä samalla? Rasito. Suu on tota. Mä täytyy toipua tästä. Jaha, me odotetaan runnari toista. Oho. Toista, että kyllä tää kaks on nyt vedetty. On tää kyllä aika tiukka. Vittu toi vittu noin tuolla haju ruumis haisee saa. Mitä voi olla näin paskamaku suussa? Mihin se uppa? Meni. Sä toi haju, kun ei olisi taas ihan herkku. Siis toi haju on tossa, ei toi itse kala on niin paha. Ei. Tästä tullaan just tähän, että jos se... Oikein kunnolla sitä purkista. Huikat.
Jos sinä otat, niin otan minäkin. En mä huonommaksi laita. Liemetytkö tämä? Joo. Liemetty. Skipe voi kellottaa. Mä vähän uitin tossa, että tätä. Jaha, runnari toi. Ei kai. Ne pitäis niin nopeesti syödä, eikö niin, pyydä? Niin, kun sä jäät pureskelee, niin se jää se. Jääkö hyvät mautto nyt suussa? Siis mä en tiedä mitä tekis, ehkä konjakki joku, tiiäks sä ykkösellä? Joo, niin täällä ole jotain. Joo, mulla on ihan niinku, tuntuu, että ihan... Mut ei me näitä kyllä pystytä syömään, mä vähän epäin. Hei, otetaan seuraava. Tässä on vielä kaksi purkkiä, niin tässä on tuplaa haju. Ei tässä kuule... Ääntäko? Joo, ei tässä kuule huonoks laitu. Nam nam nam. Ei tarvitse heti syödä kotona, voi keittää kahvit vaikka ensin pääsee kotiin. No. Toi potkasee toi jälki, kun sitä pureskelee. Joo, se on se jälkimaku, mikä potkasee, se tekee se. Aha, se on 3-1 tilanne. Niin on. Joo, mulla jäi kesken toi ensin. Pitää linnuillekin jotain jättää. Pistetään painetta peliin, otetaan neljäs. Katsotaan... Näytäisin oikein lähempää vähän. Katsotaan vastaako runnari tohon enää sen jälkeen. Sitten se on noin pieniä noit kalat saatan. Siinä pyrstötä kaikki. Siinä on pyrstö. Pyrstö, mun pyrstö on paras. Mm. Aika kova haita. Oh. Tää on just, että jos tuota hajua ei olisi, niin näitä ihan voisi syödä. Joo, ihan voisi syödä, mutta se potkaisee toi. Tulee aina tässä vaiheessa, tulee. Onhan 4 vedetty jo noita. Joo, Pasi vetää kyllä kovaa. No vähän nälkä tulee tässä syödessä. Se nauttii tosta. Eiköhän me oteta sille sit seuraavaa. Niin. En mä mitään selittänyt. Mä oon mä yrittänyt, mutta eihän tässä voi mitään, kun Pasi vetää. Pysyks. Ei tässä mitään ole selitetty. Nam. Vittu toi haju on siis, se on jotenkin niin epämiellyttävää. Se roiskii tota. No on vähän takilla. Juukkaset Pasi nyt kunnolla oikein tästä purkista. Se menee niin hyvin, että ei uppoavan. Tuo haju. Menee liian hyvin. Ota huikat siitä. Jäädä pienet tuolta taas sille. Nam. Toi on kyllä pahinta toi, niin toi kastike. Toi siis jälkihaju on semmonen, niin kuin, että ei jumala, kun se potkii heti. Joo. Mitäs tää kirjoitetaan? Pasi uppos, joo, Pasi on vetänyt hienosti, mutta ei mulla tässä lähdetty hajuu kuitenkaan karkkiin. Monissa ne lähti oksentamaan tosta hajusta. Joo. Mä sain suoraan kumminkin kastikkeet naamalle heti, kun mä avasin ton. Joo. Kyllä tää ihan niinku... Ei tää haise oikeestaan niinku pahalle edes. Ei. Se tulee, kun sä puraset sitä, niin joo, se iskee siinä vaiheessa. Pahan maku. Ja niinku kieltämättä oksettaa aika lailla. Kyllä se on se reaktio, oksennusreaktio. Tiedä tässä henkistä tää. Joo. Siis se on just se, että kun vetää vaan. En mä yksin tähän pystyis, mutta kun sä oot siinä, niin mun pitää pistää niin, no, paremmin. Siinä on pakko. Kingi, kyllä tää taas nähtiin tässä. Vieläkö runnari vantaa vastaan? Ai mä nyt yritän vielä. Hyvä. Pasi sai hapan mällit naamalla. Joo, no, mä sain mällit. Nyt tultiin niinku kirjaimellisesti kasvoille oikein. Niinku. Ai. 5 palaa vetänyt, hyvin helvetti. 5 palaa? Joo. Onko katsojat paljon? Johtaako se 5-1? Joo, ja sitten vielä kastikettakin join. Ei, kyllä mä luovutaan. Velli perseen, voi mitään sanoa. Jos se 5 on vetänyt, vittu, niin en mä pysty. Kyllä mä sitten voiton kunniaksi otetaan 1 vielä. Hyvä Pasi. Nam. 6-1. Hyvä Pasi. Nam. Mä luulen, että mä oon syönyt tarpeeksi tän jälkeen. Voi ottaa hanskat pois. Tulla.
hetkeksi lupatteleekaan. Joo, Pasi voitti 6-1, ei auta kun nöyrittyy periaatteessa. Kiitos kuvaajalle. Ei auta kun nöyrittyy. Voi saatana. Ei, kyllä tää on kauhea, tää haisee jollekin ruumiille. Joo, pistetään. Mutta hajuhan meitä ei tyrmännyt, mutta maku oli tyrmännyt. Pistetään loput tota evääksi sitten kotiin, niin saa tossa. Haluatko kipeä tänne? En mä välttämättä. Niin en tiedä, olisiko toi kipe. TV-sanat skiperi syö loput. En tiedä tota, jos ottaisi iltapalaksi tohon, kato kun aloittaa livet illalla, niin vois siinä syödä vielä. Vitsi, saatanan Pasi. Ei voi mitään. Petrille vaan. Pasi oli kova. Pasi oli kovempi kuin Kemppainen.